Paljon on mahdollisuuksia vielä käyttämättä. Hyvällä tasolla ollaan monessa kohtaa jo, mutta erityisesti myynnistä tuotantoon kokonaiskonsepti, niin sitä voidaan paljon vielä hyödyntää. Me voidaan tuoda paljon paremmin tietomalli sinne asiakkaalle, siihen valintatilanteeseen. Asiakas voidaan päästä tekemään tai voi tehdä ne valinnat. Ja se kaikki tieto voidaan kerätä siihen tietomalliin ja hyödyntää sitä suoraan tuotannossa. No ensimmäinen merkitys on se, että ollaan kotimaassa ja se on hyvissä ja turvallisissa käsissä. Ja sitten rakentamisessa varsinkin pitää aina muistaa, että rakentaminen on aina paikallista. Ei ole olemassa globaalia rakentamistapaa.